meidän toiminnoissa oli mukana tämmöinen yli 90 rouva, joka ilmoittautui meidän kansalaisopiston kursseille. Ja hän valitsi yksinlaulukurssin. Ja hän tuli sen takia yksinlaulukurssille, kun hän on aina haaveillut, että hän voisi laulaa karaoke-ravintolassa. Ja hän tuli kurssille, kävi sen ja meni Kalliolla lähellä on semmoinen karaoke-baari kuin Kultainen Kulaus. Hän meni yksi ilta sinne Kultaiseen Kulaukseen ja esiintyi siellä karaoke-laulajana. Ja se vastaanotto, minkä hän sai siellä ravintolassa, oli mahtava. Hän sai monta drinkkiä, koska tarjoajia löytyi ympärillä. Ja se oli kuulemma siis se koko ilta ollut niin kuin aivan mahtava, kun yli 90 daami vetää upeasti karaokea. Mutta se on hyvä niin kuin esimerkki siitä, että mistä settlementtityössä on kyse. Et ihmisissä on valtava määrä voimavaroja, jotka on käyttämättä. Ja sitten tämä liike voi jollakin tavalla olla mukana niin kuin auttamassa niiden esteiden murtamisessa, että ne ihmisissä olevat voimavarat tulisi käyttöön.